Lääkäri, joko se on tukenut, mitä lauantai-iltana tapahtui Myyrmäessä. Niin. Sitten mä poltan sen sun saatanan koraani. Uitan sen sian rasvassa ja sit poltan sen vittu helvetti tulessa. Kukaan edes mätty tää lääkäri. Vettu mun maasta! Saatanan maatilaaja. Ikuiset tuhan ja katastrofin kylväjä. Pitun haittamaahanmuuttaja. Saatanan likainen lääkäri. Apina! Kuuntele viesti painamalla 1. Poista viesti painamalla 2. Tallenna viesti painamalla 3. Jos haluat puhelutiedot, toi yritti soittaa sulle äsken vai? Viesti on tallennettu. Toi yksi oli, toi oli tosi häiritsevää, että joku sanoo tollaista juttua. Omalla puhelin, omasta puhelinnumerosta soittelee vielä. Niin, ja missä sai sun numero? Nyt sehän on julkinen se mun numero, netin kautta. Da. No siis tiedätkö, tai mitä mä kuulin ainakin tuossa on, että kaveri ei voi hyvin. Sillä on tosi paljon, tiedätkö, niin kuin, se ei oikeasti voi hyvin, koska et sä huuda tolleen ihmiselle, tiedätkö, normaalisti. Ja toi, niin kuin, että se, että se huutelee, niin kuin, että mä teen koronista tälleen, I don't know, man, toi on vaan tosi, niin kuin, okei, no jos sä poltat nyt koronin, niin se on sun oma tehtävä. Niin, se like, ihan voi sille mitään. Joo. Mitä mä voin sille? Joo, mutta tollasia on ne. But anyway, unohdetaan noi haters, koska se juttu on tälleen. Creators are gonna create and haters are gonna hate. Yeah. Quote from Casey Neistat, yksi tosi kova vloggaaja. Yeah. Ja tota, se sanoi tolleen, että ne, jotka vihaa, ne tulee vihaa. Ja ne, jotka tekee asioita, niin ne tulee tekee asioita. Yeah. Ja mun mielestä ne vihaajat vihaa just sen takia, kun ne ei tee jotain merkityksellistä niiden elämässä, niin se on ainoa asia, mitä ne tekee merkityksellistä, on vihaa. Yeah. Ja se on ihan sama myös kenellä tahansa. Niin kuin, että ei se ole vaan silleen, että oh, tietyt muslimit on vaan vihaajia, tai nämä on vaan vihaajia, vaan kaikkialta löytyy idiootteja. Se on aina se 10-15 prosenttia. Nyt mun päässä ei ollenkaan liikkuu tuon kaverin lähettämän viestin tai huutoon, vaan nyt mä mietin koko ajan, mitä on tapahtunut Myyrmäessä. En mäkään tiedä, mä en seuraa tarpeeksi kovaa niin kuin, uutisia tai tälleen. Enemmänkin mitä tulee newsfeediin ja niin edelleen. Ja.